Juu, 0-0. Vaihto 1-0. Vaihto 1-1. Kaksi yksi. Vaihto 2-2. Kolme kaksi. Neljä kaksi. Viisi kaksi. Piste. Kuusi kaksi. Seitsemän kaksi. Vaihto 3-7. Neljä seitsemän. Viisi seitsemän. Kuusi seitsemän. Yli. Vaihto 8-6.
96. Kymppi kuus, eräpallo. Vaihto 70. Jeslet. Siis pelataan let. Erä 11-7. Viisitoista sekuntia. Toinen erä, 0-0. Yksi nolla. Kiitos. Vaihto 1-1. Kaksi yksi. Yli. 3-1. Vaihto 2-3. Nada. 3-3.
4-3. Vaihtotasan 4. Vaihto 5-4. Kuusi-neljä. Vaihto 5-6. Tasan 6. Yli. Yli, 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 yli. 7-6. Vaihto tasan 7. Kasi 7. Ysi 7. Kymppi 7 eräpallo. Piste. Vaihto 80. Erä 11-8.
15. 0-0. Yksi nolla. Vaihto 1-1. Vaihto tasan 2. 3-2. Neljä kaksi. Vaihto 3-4. Tasan 4. Joo, vasen. Viis neljä. Kuus neljä. Vaihto 5-6. Tasan 6. Seiska 6.
Vaihto tasan 7. Vaihto 8-7. Ysi 7. Kymppi 7 eräpallo. Erä 11-7. Viistoista. Aika. Snow. Kaks snow. Piste. Vaihto 1-2. Värinä. 2-2. Yli. 3-2. Piste.
4-2. Vaihto 3-4. Aina Riina. Tasan 4. Aina Riina. 5-4. Vaihto tasan 5. Nolet. Vaihto 6-5. Vaihto tasan 6. Yeah. 7-6. Ihan oikein oli kaikki. 8-6 oikealta. Värinä. Ysi 6. Kymppi 6, matsipallo. Hyvä, 11-6.